Moi! Ja siis kun mun se vanha kilpailu, tai se mikä mä olin tehnyt, niin mä en muista kuka se oli, mut kumminkin se ei saanut mun äänestä tai silleen selvää, koska mä puhun todella hiljaasti. Niin nyt mä yrittäisin vähän niinku mun ääntä vähän niinku koventaa, mut mä en tiedä auttaako se. Ja tää on niinku uusi kilpailu nytten. Elikkä on 3 aihetta ja saat valita niistä vain yhden tai 2, mutta 3 ei, vain 2 jos haluat. Mutta ei ole pakko tehdä 2, voi tehdä myös yhdenkin vain. Joten ensimmäinen teet joko jonkun sarjan, missä pitäisi olla 3 osaa, tai joko piirrät lempipetsisi ja kuvat sen, mutta ei sillä että sinä kuvat kun piirrät sen. Se voi olla joko tietokoneella tai käsin tehty. 3. Sinun pitää piirtää sinun pitää tehdä Petseelle sellainen mustia mirrikirja. Ja voin antaa vihjeen, mitä siihen sinun pitäisi tarvita. Pahvi ja sitten joku pieni mustia mirrikuva. Esim. Minullakin on sellainen, mutta se on jossain tuolla. Ja sitten voit kirjoittaa sinne jotain tekstiä. Mutta sitä ei tarvitse lähettää minulle. Ja tästä tulee ensimmäisen muuten voittajia on maksimissa 5. Ja tästä tulee ensimmäisen Petsi-palkinto. Tällainen Tanskan dokki. Nuo korvikset tulevat sitten mukana. Niin tällainen tanskis, jos ensimmäinen voittaa. Ja sitten toinen, jos voittaa, niin saa tällaisen kollien ja siellä on magneetti. 3. saa sitten tällaisen persialaisen kissan. 4. saa toisen persialaisen kissan. Ja 5. saa tällaisen. Tämä oli giraffi. Niin. Toivottavasti osallistut kilpailuun ja sinulla on noin 5 päivää aikaa tehdä video, koska sitten minä katson ketä on voittanut. Ja minä kirjoitan, otan vaikka tuosta, vaikka tähän voittajat ja toisella puolella ehkä häviät. Niin 5 päivän päästä minä katson ketkä ovat voittaneet ja lisää lukee tuolla desessä ja kommentoi tähän videoon, koska minä en katso sitä sinun videosi, ellei ole kirjoittanut siihen tätä, että video tubessa, niin muuten en vaikka tietää, että oletko sinä tehnyt sitä, joten en katso muuten sitä. Ja se on oltava 5 päivän mennessä. Ja tässä tulevat vielä voittaja. Ensimmäinen voittaja saa ainoastaan valita näistä 3 ekstrasta, minkä se haluaa, ja vain ja ainoastaan yhden. Koska on tämä LPS-laukku. Tai sitten tällainen kanto. Tai sitten tällainen. Vain yksi noista. Ja tietenkinhän se, joka saa tämän. Elikkä ensimmäinen voittaja saa tämän Tanskan dekin ja valita yksi noista. Mutta ei minulla mitään muuta ollut. Hei hei!